Morjesta moi! Sampsan viikko muutamassa minuutissa alkaa nyt. Ja mennyt viikko oli itsellä aika historiallinen ja legendaarinen, koska pääsin lavalle herran Bruce Kulick tai hänen kanssaan. Pikkupojasta asti diggaillut Kissiä, varsinkin sitä kasarikissiä, ja nyt pääsin sitten solistiksi Humppilan suurille kasarifestareille itsensä Brucen kanssa. Tsekataas vähän, miten mitä Humppilassa tapahtui. Että eihän soita enää keskellä yötä ja sano, sakset kädessä ei saa juosta. Perjantai-ilta, kello lähenee puolta yötä. Mä oon tällä bussin ja kuorma-auton välissä vähän avaamassa ääntä. Tässä rupeaa jännittää. Noin vartin päästä pitäisi mennä lavalle itsensä Bruce Kulickin kanssa. Sain muuten Bruselta plekuset. Ai vitsit. Mennään katsoa, mitä tuo lava näyttää täällä takapäin. Tonne pitäisi kohta mennä. Ai että, oli kyllä komiata. Hieno festari. No, tässä on sitten itse tullut oltua tällä viikolla myös aika lailla niin kuin konserttivieraana. Muun muassa Journeya ja Judas Priestia kävin tölläämässä. Katsotaas pätkää sieltä. Jahas, tiistai-ilta. Täällä jäähallissa just Proto Fire Tribe teki tuossa lämpärisetin ja tänään illalla Journey. Ai, mahtavaa! Juu, sos kuulkaas keskiviikko muistaakseni juu. Ja täällä Tampereella Tsarillo ravintolassa otetaan pikkasen murkinaa ja sit sen jälkeen katsoo Judas Priestia tohon Nokia-areenalle. Tuo Martin alkaa Judas Priest täällä Nokia-areenassa. Katsotaan kuinka homma taittuu. Semmoista meininkiä. Hyviä keikkoja. No, mitäs tässä nyt sitten tapahtuu tulevana viikonloppuna? No, tässä vähän treenataan taas Kissiä lisää, koska heinäkuussa ollaan tuolla Kotkan meripäivillä soittamassa vähän Kissisettiä. Sonkajärvelle lähden nyt perjantaina. Olen siellä turpakeikalla. Ja sitten lauantaina pitäisi siirtyä tuonne Kymenlaakson puolelle lähelle Kouvolaa. Siellä on tämmöinen S-ryhmän bileet ollaan Niksun kanssa soittelemassa. Sunnuntaina vähän musavisaa, kauden toka vika, visa. Ja sitten muuten vaan studiohommia, alkuviikkoja. Ja
No, siitä sitten lisää ensi torstaina. Ai niin, jos pyörit lauantaina Karkkilassa, niin siellä pidetään Pride Picnic. Itse olen tapahtuman suojelija. Valitettavasti itse en pääse mestoille, mutta suosittelen teille, että menkäähän käymään. No tähän loppuun voisi vähän fiilistellä kissiä humppilassa. Ei muuta kuin viikon päästä. Moikka!